Hei, sä kuuntelet Niina Ostron podcastia Atelia Aavikolla, jossa mä haluan jakaa sun kanssa elämän syvimpiä kysymyksiä. Mikä meitä määrittää ja kenen me voidaan luottaa? Mitä Jeesus Kristus kaikessa tässä merkitsee? Tervetuloa mukaan. Tässä jaksossa mä juttelen ihmisestä, meistä, myös parista kohtaamisesta kaukana Suomesta. Keitä me oikein ollaan? Mitä sanoo meistä raamattu? Vuosi oli ehkä 2008. Oli kesä ja me oltiin Etelä-Venäjällä, Krasnodarin alueella, Kimmon kanssa vankilakierroksella. Me tultiin pieneen kaupunkiin, jossa oli tarkoitus yöpyä. Ja tämä paikallinen vankilatiimi oli mukana ja, ja samassa pakussa me istuttiin koko porukka. Ja oli kuuma ja kyyti oli sen mukaista ja muutenkin vähän semmoista epätasaista. Ää, me tultiin siis kaupunkiin illan suussa. Ja osa porukasta oli siinä, kun oli matkalla omaan majapaikkaansa, niin, niin, niin tavannut vielä illalla kadulla sitten miehen, joka oli asunnoton. Hän jutteli hänen kanssaan ja, ja tota, tämä mies, hänellä oli illuusiot karisseet kyllä ja hän oli aika niin kuin, katkerana. Hän on jonkun aika sitten päässyt vankilasta ja nyt ei sitten kukaan sukulainen halunnut tietää hänestä. Meidän tiimistä sitten he sanoi hänelle, että, tota, oot tässä huomea aamulla, niin kun tähän paikkaan huomea siihen ja siihen aikaan, niin me otetaan sut kyytiin ja ajetaan maalle kaupungin ulkopuolelle. Siellä on tämmöinen drug rehab, niin kuin tämmöinen parantola, tämmöinen kristillinen, uh, niin, rehab, niin niitä sanotaan johon sä saat tulla. Tota, seuraavana aamuna sitten niin tämä mies oli paikalla. Ja, ja, tämä meidän isäntämme, meidän tiimistä sitten sanoi meille siinä etukäteen, että nyt tulee sitten kyytiin mies, joka ei ole peseytynyt pitkää aikaa. Ää, mutta sä voit kuvitella tämän miehen hämmästyksen, kun me tultiin. Ja, ja tota, autossa puhuttiin montaa kieltä. Mä en tiedä, mitä kaikki hänen päässään tuossa kohdassa liikkui. Mitä porukkaa tämä oikein on. No sitten aika pitkän ajan matkan jälkeen me saavuttiin vuoristokylään, jossa tämä kyseinen rehabeliparantola oli. Ää, se ei todellakaan ollut mikään laitos, siis oli lähinnä yksi mun silmissäni repaleisen näköinen talo, johon sitten joitakin tällaisia uskontuleita miehiä oli muuttanut. Niiden tavoitteena oli oppia elämää uutta elämää monenlaisten sekoilujen jälkeen. Heillä oli sitten etukäteen soitettu, että me tullaan tämän miehen kanssa, ja tota, vastassa meitä sitten oli pihalla mies, jolla oli pyyheliina ja, ja muut pesuvärkit mukana. Ja, ja hän toivotti tämän miehemme kaupungista tervetulleeksi. Ja yhdessä ja sitten katosi pusikkoon, jonka takana oli joki, johon tämä mies meni pesulle. Ja takaisin tuli puhtoinen ja ihmetyksestä äimänä oleva miehemme ja niin kuin hymyissä, hymyissä suin. Sitten syötiin ja... Mies jäi sinne asumaan. Jumala näkee yksittäisen ihmisen. Sitä ei varmaankaan täältä miehemme Krasnodarissa voinut kuvitella. Se ei varmaankaan ollut käynyt hänen ajatuksissaan. Hän oli saanut kokea pimeyttä, surua ja syntiä, hylkäämistä, sitä että on poissa ihmisten elämästä ja ajatuksista. Mutta ei Jumalan ajatuksista. Jumala oli suunnitellut tapaamisen hänen kanssaan tuolle päivälle. Ja hänen elämänsä muuttui. Raamatussa se hyvä paimen jättää 99 lammasta ja lähtee etsimään sitä yhtä kadonnutta. Jokainen yksittäinen ihminen on hänelle arvokas. Sä oot ehkä kuuluttaa aikaisemminkin, mutta tämä on oikeasti totta. Yhdessä Davidin psalmissa, tämä on 139 psalmin, niin siinä on tämmöinen kohta, siinä sanotaan näin, että Herra, sinä olet minut tutkinut ja sinä tunnet minut. Sinä tiedät, milloin minä istun ja milloin nousen. Sinä ymmärrät ajatukseni kaukaa. Polkuni ja makuusiani sinä olet vaaksalla mitannut. Kaikki minun tieni ovat sinulle tutut. Minun kielelläni ei ole sanaakaan, jota sinä, Herra, et täysin tuntisi. Edestä ja takaa sinä olet minut saartanut, olet laskenut kätesi päälleni. Tämä tieto on minulle ylen ihmeellinen. Niin korkea, etten voi sitä käsittää. Minne voisin mennä sinun henkäsi ulottuvilta? Minne paeta kasvojesi edestä? Jos nousisin taivaaseen, sinä olet siellä. Jos tekisin vuoteeni tuonellaan, sielläkin sinä olet. Jos kohoaisin aamuruskon siivin ja asettuisin asumaan merenääriin, sielläkin sinun kätesi minua johtaisi sinun oikea kätesi pitäisi minusta kiinni. Ja vaikka sanoisin, pimeys peittäköön minut ja valo ympärilläni muuttukoon yöksi, ei pimeyskään kätkisi minua sinulta, vaan yö valaisisi kuin päivä, pimeys olisi kuin valo. Saat ehkä kuulla sanottavan, että tällaisen että jos olisit ainoa ihminen maailmassa niin Jeesus olisi kuitenkin mennyt ristille ja kuollut siellä sun, sun takias. Hilja Aaltonen oli evankelista, kirjailija, puhuja, monia asioita erittäin arvostettu monella taholla Suomessa. Hän kuoli noin 10 vuotta sitten 105-vuotiaana. Hänen elämäkerrassa, siinä sen loppuosassa, jossa hänelle esitetään kysymyksiä eri asioista, niin hän sanoi tämmöisen ajatuksen, jonka mä vieläkin muistan, mutta mä en voi sitä tarkistaa, kun mulla ei ole enää sitä kirjaa. Niin se meni jotenkin niin kuin näin, että, että jokainen yksittäinen ihminen on yhtä tärkeä kuin koko muu maailma. Mä sanon se uudestaan vähän toisella tavalla. Yksi ihminen on yhtä tärkeä kuin kaikki muut ihmiset yhteensä. No, kuvittele tämä nyt sitten maailman jokaisen ihmisen kohdalle että tämä on totta jokaisesta ihmisestä. Eli että jokainen on näin tärkeä. Mä en tiedä kolahtaako tämä sulle, mutta mulle tämä puhuu esimerkiksi siitä, että Jumalan matematiikka on tunnetusti toisenlaista kuin meidän. Eli numerot ei tässä ole merkityksellisiä. Jokainen ihminen on niin kuin koko maailma. Ja jokainen yksittäinen ihminen on niin kuin oma maailmansa. Ähm, kun sanotaan, että, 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 että sä et voi olla muuttamassa koko maailmaa, mutta sä voit olla muuttamassa yhden ihmisen koko maailman, niin tämä ei ole vain niin mun mielestä semmonen, niin kuin näppärä sanaleikki, vaan mun mielestä se liittyy siihen, mistä nyt on puhe. Ähm, jokainen ihminen itsessään on, on ainutkertainen, se on niin kuin hänessä itsessään on jo niin kun, se, se maailma. Ja samalla jokainen ihminen erikseen on näin arvokas. On myös niin, että, että Herra ei tarvitse monta ihmistä tehdäkseen jotain suurta ja tärkeää. Taaskin se sama ajatus sitä, että numerot ei varsinaisesti ole tärkeitä. Hän voi tehdä vähällä paljon tai paljolla paljon. Joku toinen ei saa paljollakaan paljon aikaan. Mennään takaisin siihen kuumaan kesäpäivään Krasnodarissa. Aterian jälkeen me sitten ruvettiin kasamaan äänentoistoa konseptia varten. Tämä konseptitilaisuus pidettiin sen samaisin Rehabin pihalla. Kimmo, minä ja Tulkki, joka myös oli äänimies, niin tota, puun varjossa oltiin siinä toisella puolella pihaa, ää, pihan niin kuin yhdessä päässä. Oli niin kuuma, että ei ollut puhettakaan siitä, että oltais voi tulla niin kuin näin alla. Eli niin kuin se, se, se puu siinä oli todella tärkeä meille. Toisella puolella pihaa sitten oli seinän vieressä jonkun sortin kangaskatos, jonka alla varjossa ihmisiä istui. Heitä oli tullut myös sitä kylästä, jossa tämä rehab oli. Me pidettiin konsertti ja julistettiin Jeesusta. Ja sitten tilaisuuden jälkeen tuli mun luokseni tulkin välityksellä juttelemaan nuorehko nainen, joka oli erittäin liikuttunut sille niin kyynelissä. Liikuttunut ja ihmeessä niin olin minäkin, kun mä sain kuulla, mitä hän oli kerrottavaa. Hän oli ehkä mm, noin vuosi sitten nähnyt mut tv -ssä. Tämä oli TV Russia ohjelmassa, joka oli tehty Pietarissa. Ja mä olin muun muassa laulanut siinä ohjelmassa semmoisen biisin kuin The Best of Whoever You Are. Ja tämä biisi oli sitten hänelle tärkeä. Ja sitten asia, niin kuin tähän juttuun kuuluu myös se, että tällä naisella oli sitten tässä välissä nyt sitten ollut hyvin vaikeat ajat. Ja, ja nyt kun hän sitten tulee tähän Rehabin pihaan, niin mä laulan siinä niin kuin, tätä samaista biisiä. Ja tota, niin kuin hänen kokemuksensa siitä, että Jumala todellakin näki hänet ja välitti niin, että hän lähetti hänelle meidät ja lähetti tämän laulun. Ja mikä on tämmöisen todennäköisyys ensinnäkin, niin kuin what are the odds, niin kuin sanotaan? Siinä sitten todellakin yhdessä sitä, että, niin, ihmetteltiin sitä, että ihmetteliin sitä häntä, Jumalaa, joka näin tekee. Psalmissa 144 ähm, sanotaan tälläkin tavalla, että Herra, mikä on ihminen, että otat hänet huomioon? Mikä ihmislapsi, että häntä ajattelet? Ihminen on kuin tuulen henkäys. Hänen päivänsä kuin väistyvä varjo. Koko luomakunta ja varsinkin ihminen on tehty aivan ihmeellisesti. Moni puhuu siitä, että ei tarvitse kuin katsoa ympärilleen Jumalan luomaa maailmaa, niin ymmärtää, että tämä ei todellakaan ole syntynyt sattumalta. Mä luulen, että tästä on puhuttu niin paljon, että ei tarvitse tämän enempää. Tässä kohdassa sanoa. Mutta ihminen, niin kuin jo tuossa luonnon ihmeellisyydessä ei olisi tarpeeksi, niin ihminen se vasta onkin aivan uskomaton kokonaisuus. Tomusta tehty. Ja sitten kuitenkin se Jumalan leima, joka meihin on laitettu. Se kuva ja se kaipaus, joka meihin on istutettu. Tekee meistä jotain ihan muuta kuin mitä eläin on. Tai kone. Totta kai on tietenkin myös totta se, että me ollaan vain ihmisiä, niin kuin sanonta kuuluu. Sä varmaan tiedät, mitä sillä tarkoitetaan. Mutta samanaikaisesti on totta tämä, mitä Daavidin psalmissa sanotaan. Tämä on psalmista kahdeksan. Kun katselen sinun taivastasi, sormiesi tekoa, kuuta ja tähtiä, jotka sinä olet asettanut paikoilleen, niin mikä on ihminen, että sinä häntä muistat? tai ihmislapsi, että pidät hänestä huolen. Sinä teit hänestä lähes jumalolennon, seppelöit hänet kunnialla ja kirkkaudella. Sinä panit hänet hallitsemaan kättesi tekoja, asetit kaiken hänen jalkojensa alle. Lampaat ja karjan, ne kaikki, niin myös villieläimet, taivaan linnut ja meren kalat ja kaikki, jotka merten polkuja kulkevat. Herra, meidän herramme, kuinka mahtava onkaan sinun nimesi Kaikkialla maan päällä. Nöyryys ja ihmetys. Ja sitten samalla semmoinen niinku oman paikkamme ottaminen Jumalan suunnitelmassa, niin no on mun mielestä sellaista niinku luonnollista seurausta tämän kaiken ymmärtämisestä. Ja, ja tota, tärkeää tässä kaikessa on myös se, että vaikka me nähdään kuinka mahtava on luonto ja kaikki sen ilmiöt, tai kuinka ihmeellinen on ihminen, niin se ei kuitenkaan saa ajaa meitä palvomaan sitä, mikä on luotua. Vaan kaiken tämän tarkoitus on kääntää meidän katse Luojaan, eli Luojaan, joka tämän ihanuuden on meille tehnyt ja antanut. Että me palvotaan häntä. Historia ja nykypäivä on täynnä surullisia esimerkkejä siitä, kun on palvottu luotua Luojan sijasta. Koska totta on myös se, mitä Jeremian kirjassa lukee, että sydän on petollisempi kaikkea muuta ja parantumattoman paha. Kuka sen tuntee? Tämä Jumalan kuva meissä tarkoittaa monia asioita. Se tarkoittaa sitä, että me ei saada lopullista täyttymystä ja tyydytystä mistään tai kenestäkään muusta kuin hänestä, joka meidät teki ja joka antoi meille meidän tarkoituksen. Paljon muuta hyvää hän on meille maailmassa antanut. Ja me saadaan täyttymyksen hetkiä. Mutta jos meiltä puuttuu yhteys meidän luojaan, niin meiltä puuttuu sen mukana kaikki. Tällainen on ihminen. Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa sanotaan näin. Jumala sanoi, tehkäämme ihminen kuvaksemme, kaltaiseksemme, ja hallitkoon hän meren kaloja, taivaan lintuja ja koko maata, sekä kaikkia maan päällä liikkuvia isoja ja pieniä eläimiä. Niin Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Jumalan kuvaksi hän loi hänet. Mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Jumala siunasi heidät ja sanoi heille: Olkaa hedelmälliset, lisääntykää, täyttäkää maa ja ottakaa se valtaanne. Sitten vielä vähän matkan päässä, vielä ensimmäisessä Mooseksen kirjassa on tämmöinen, että sitten Herra Jumala muovasi ihmisen maantomusta ja puhalsi hänen sieraiminsa elämän hengen. Näin ihmisestä tuli elävä sielu. Ainoastaan ihminen voi kysyä, miksi. Vain ihmistä se yleensäkään kiinnostaa. Vain ihminen sanoo, tämä on epäoikeudenmukaista. Mistä hän sen ajatuksen on saanut? Kun sä mietit ihmisen sisäistä elämää, niin ei vaan voi olla huomaamatta, että, että meissä on jotain ihan muuta kuin mitä eläimessä on. Meissä on itsessämme sellainen niin kuin moraalikoodi. Vaikka me yritettäisiin kieltääkki ja sanoa, että ei ole mitään absoluuttista oikeaa ja väärää. Mä voin itse määritellä itselleni, mikä on oikea ja väärin. Mutta mitä jos joku, joka onkin määritellyt oman oikeansa ja vääränsä toisella tavalla kuin sinä, niin tuleekin ja vie sun omaisuutta tai, tai, siis varastaa sun omaisuutta tai vie sulta puolison. Silloin sä sanot, että ei noin voi tehdä. Sä oot varmaan tietoinen myös siitä, että vauva jo äitissä vatsassa niin, niin, reagoi ja, ja kommunikoi ulkomaailman kanssa – kun esimerkiksi vauvoille lauletaan tiettyä biisiä tai, tai soitetaan tiettyä musiikkia, ää, kun hän on vielä vatsassa, niin sitten myöhemmin se musiikki niin rauhoittaa häntä. Hän vaikkapa nukahtaa siihen, ää, silloin kun hän on siis jo syntynyt vatsan ulkopuolelle. Ää, ja tota, juttelu myös vaikuttaa niin, että vauva voi kuulla sen jo vatsassa. Jumala näkee meidät jo idullamme. Ihminen on hänelle tärkeä jo silloin, kun hän on vielä meidän niin kuin meidän silmiltä näkymättömissä ja ainoastaan ultraääni kuvalla voi niin, niin sanotusti nähdä hänet. Tässä samassa psalmissa 139, mitä mä aikaisemmin jo, mistä mä luin, niin siinä on tämmöinen kohta kans, että Sinä loit minut sisintäni myöten, sinä kudoit minut kokoon äitini kohdossa. Minä kiitän sinua siitä, että minut on tehty ylen ihmeellisesti. Ihmeelliset ovat sinun tekosi. Sieluni tietää sen sangen hyvin. Minun luuni eivät olleet sinulta kätkössä, kun minut salassa valmistettiin, kun minut kudottiin taidokkaasti maan syvyyksissä. Sinun silmäsi näkivät minut jo idullani. Kaikki päivät oli luotu ja kirjoitettu sinun kirjaasi ennen kuin ainoakaan niistä oli tullut. Kuinka kalliit ovatkaan minulle sinun ajatuksesi, Jumala? Kuinka valtava onkaan niiden määrä? Jos laskisin ne, niitä olisi enemmän kuin hiekanjyviä. Minä herään ja olen yhä sinun luonasi. Yhden ihmisen ainutlaatuisuus ja arvo, niin se tulee meidän ryhmittelystä ja leimoista huolimatta siitä, että hänessä on Jumalan kuva ja että hänestä on Jumalan poika ristillä maksanut suurimman hinnan varallisuudesta, ihonväristä, asemasta, sukupuolesta, iästä riippumatta. Tämä arvo on hänen. Ja varokoon sitä kukaan häneltä kieltämästä. Silti on niin, että kaikki Jumala on myös kansojen Jumala. Raamatussa on isot linjat ja iso kuva monesti esillä, kun puhutaan Jumalan teoista. On universumia, meren kuohuvia aaltoja, Maa on hänen astinlautansa ja niin edelleen. Jumala näkee kansat, kaikki, välittää ja hän vie suunnitelmaansa eteenpäin. Vanhassa testamentissa, kun Salomonin rakentama temppeli vihitään käyttöön, niin Salomo rukoilee pitkästi. Siinähän hän myös, ajattelen profeetallisesti, puhuu muiden kuin Israelin kansan ja oikeudesta tulla temppeliin kun ne he tulee Herran nimen takia. Ja Jeesus vielä vahvistaa tätä, kun hän siteraa vanhaa testamenttia ja sanoo, ja tämä on siis Markuksen vankilmista, eikö ole kirjoitettu, minun huoneeni on oleva kaikkien kansojen rukoushuone. Ja sitten toinen ihana kohta on, mitä Jumala näytti Johannekselle näyssä uudesta Jerusalemista, joka laskeutuu alas taivaasta aikojen lopulla tämä on siis ilmestyskirjasta 22. Keskellä kaupungin pääkatua ja virran molemmilla puolilla oli elämän puu, joka kantoi 12 hedelmät, antaen hedelmänsä joka kuukausi. Puun lehdet ovat kansojen tervehtymiseksi. Se rakkaus ja huomio, mitä Herra antaa yhdelle ihmiselle tai yhdelle kansalle, niin se ei ole pois keneltäkään toiselta ihmiseltä tai kansalta. Hänen rakkaus ei vähene siitä, kun hän sitä antaa ja osoittaa. Helposti me ajatellaan omissakin ympyröissä, että, että tota, kun joku toinen saa rakkautta, niin se on minulta tai muilta pois. Ja, ja se voi ihmisten kohdalla ollakin joskus niin, mutta Jumala ei ole sellainen. Hän sanoo jokaiselle, että sä oot niin kuin special ja sä oot ainutlaatuinen. Ja, ja tota, silti hä, niin hänellä on mahdollista se, että jokainen on erityinen. Ää, Ehkä sitä jotenkin niin kuin ainakin vähän voi kuvata sillä, tätä, niin kuin, että miten se on mahdollista ajatella niin. niin on se, kun, kun vanhempi, siis äiti tai isä, kun hänen rakkautensa niin kuin omiin lapsiinsa, niin sehän ei niin kuin vähene, vaikka lapsia on enemmän kuin yksi. Tai kun tulee seuraava sukupolvi, lastenlapset, niin, että, niin kuin, riittääkö heillekin rakkautta? No, esimerkiksi omasta kokemuksestani tiedän, että kyllä riittää. No sitten lopuksi mä luen sulle Jeremian kirjasta. Sanat on osoitettu Israelin kansalle, mutta mä ajattelen, että me saadaan myös ottaa tämä vastaan. Kaukaa ilmestyi minulle Herra ja sanoi, ikuisella rakkaudella minä olen sinua rakastanut. Sen tähden olen vetänyt sinua puoleeni armosta. Kiitos kuulit kuulolla. Seuraavaan kertaan.